how it's going. Mitä? Oho. Mitä sä jäppäät? No niin, nyt tulee mun kaveri taas se, joka oli... Meillä on siis 2 eri kanavaa, Grow a Garden ja nyt tämä. Menkää seuraamaan Grow a Garden. 10 tilejä spessu. Saatte päättää meidän musiikki vai testataan Grow a Garden kaikki feikkiversioita. Okei, no niin aloitetaan. Cool Kid on siis taas mun kaveri. Mennään tähän. Bro is yapping. Prototype. Lege. Let's go. Mä ostin tomaatipyssyn tänne. Oikeesti. Mitenköhän mulla bukaa? Ei oo ennen bukannut. Voi vitsi. 1 jäi. Me ollaan tässä pelissä mestareita. Mutta heti hävitä. No katuu mikä emote minulla on. Bro. Oikeesti. Kato minulla on oikee donaatti. 200 rubuksista maksaa. Oh no, Jimi, mihin mä tultiin? Mihin me oikeasti tultiin? Sitten mulla on muuten eri kanavoita. Ihan tiedoksi. Mulla on Pro Gamer. Niin, mulla on Pro Gamer and Bobofan. Menkää seuraa se. Koittaan saa 200 tilaajaa. Mihin me ollaan tultu? Miten? Okei, nyt aletaan pelaa. Me hävitään kyllä silti, kun mä sanon ton. 1 jäi. Ota mä teen yllätyshyökkäys. Jimi, miksi sä käytät tota, jos jolla on kultainen pistooli? Mulla ei ampunut, mä ammuin koko ajan, mä painan mun näyttöä. Miksiköhän mulla bukaa? Ei enää, Vaan tässä hyppää ja ammun, niin se... Oh my god. Oi! Mihin me tultiin? Mihin? Broskin. Okei, mä menen tätä tyyppiä vastaan. Hita jabal. Ridke. Kattokaa tää mun eeppinen peli kaikki. Me mennään nyt Ridke. Mitä? Se liivas heti ja se on canceled. Niin mennään 1v1. Ei kun Cool Kid, mennään 2v2. Cool Kid. Yes sir, yes sir. Yes sir. Joskus saattaa tulla live. Niin joskus. Sitten kun me saadaan live toimii, niinhän. No! No, tää on se huonompi. Yes, let's go. No way, se lähtee. Let's go! Toi näyttää köyhälle, mutta se voi olla tosi hyvä tässä pelissä silti. Et tule, please, älä tule. Alaksoks, älä tee sitä. Älä. No, leave. Boom. Let's go. Ei. Senkin voi ei. Noita on tossa 4 vaan pelleilee. Yes, let's go. Let's go. My money. Please just come. Mihin sä menet, Jimi?
Siellä oli toi 8 striikin. Tuossa oli tuossa oli tuossa äsken 2 kertaa äijää. Tää Chicken joki. Vitsi, mä halusin mennä sun kanssa. Chicken joki. Mennään nyt 1v1, koska... No Jerman, sä voitat. Sä pelaat Pleikalla. Xboxilla siis. Otetaan vaan. Ei kun prototype. Oh. Oikeesti äijä. Boom. Bro, miten me ei osuta toisiin? Miten mulla äsken tuli tommonen pätkäsy? Kuole. Headshot. Oho. Äijä, sussa muus. Ja äijä sanoi, että se voittaa. Ei, kun sä voitat mut iisisti. Mä koitin saada sut. Nyt mä tein comebackin. No et sä tee comebackia, jos mulla on vaan 2 pistettä. Oh my god. Minulla on poppufiilis. Miten mä en osunut? Mikä se? Tossa! Mä en kattonut. Käänne. Mä en kattonut, mä lupaan. Missä sä sitten tiesit, että minä olen? Mä näin sut. Näin. Katsojatkin näki. Hei, mä oon ihan surkea tässä pelissä. Kuulikit ei ole niin hyvä tässä pelissä. Miten sä ammuit seinän läpi? Niin. Koska sä oot kuulikit. Oh, mä näin sut. Tsytsy. Minne mä ammuin? Let's go. Ei tyydy mun päälle. Tosi paljon pelaajaa. Come on, 2v2. No. Mitä sä pelkäät? No okei. Jos sä haluat hävitä. Notge. Eiku, Kentral. Jos sä haluat hävitä, niin okei. Mä lupaan meihän. Joo. Liivataan. Miksi mä tuun? Mähän sanoin sulle. Tai olla. Niin miksi me tultiin tänne? No sitten 2v1, okei. 2v1. Se on täällä. Perästä tullaan. Äijä sai vaan. Me saatiin sen vankilaan. Mitä? Tös. Mä ammuin ennen sitä.
Tästä tulee ehkä 20 minuutin video. Oo, äijä. Good. Sä meet alas, mä menen ylös. Me alas. Miksi? No kato, kun se on siellä. No. Miten mä en osu? Mä kuolen. Oh, mä sain sen. Se vaan tulee sieltä silleen, hello there. Hello there. Tehkää joku tosta meemi, please. Tossakin voisi tehdä meemin. Kato, Jerman, mä vaan hyppään. Wii. What the What's up? What's up? Miten paljon vippejä täällä on? Jotain ne. Kuli kitti. Mennään tohon 3v3. Okei. Vippi. Mä en voi, jos on täys. Kuule. Tuu Jermaan. Varmaan ne tulee nyt tänne. Vipit vaan liivas. Ei liivas. Tuu tähän 2v2, tää on nuubi. 3v3. Okei. Just äsken minun puolella. Me tarvitaan vippiä. Tänne. No. Ja nämä on toissa. Otetaan, että meille tulee joku hyvä vippi. Vippi ei meinaa mitään. 2v2! Köyhää! Ei uskalla tulla. Tuu tähän vaan, otetaan tyyppejä. Ei, sä koko ajan vaihdat paikkaa, mitä järkeä? Sä kiusaat niitä. Jerman. No miksi sä leikin niitten kanssa? Nyt sä oot vippiä vastaan. Ei se järjestä mitään. Ei se järjestä myöhemmin. Ai ei, toi oli se vippi. Ja mitä siitä? Et silloin aimputtiis. Jotain 1v1. Okei. Mä menen tätä 1v1. Mä laitan sun takaisin. Let's go. Joo, arvaa mitä, sillä on nyt kultainen pistooli. Mä olin vasta baconia. Barnia. Mamma igrar ett skråkarven. Oh, täällä on Hasem. Ujuma, toi näyttää ainakin sille. Bro, mä oon tässä pelissä oikeasti hyvä, mutta mun aimi ei tänään ole ok. Mikä mun aimi... Mikä mun vaivi? Mikä mun on vaivi? Mikä mun aimi vaivaa? Ei, tappaa se. Koko ajan.
Se on niin. Come on, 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 come on. Mitä vaivaa, mitä vaivaa, baby. Bro, mikä mun aimilla on? Mikä oikeasti mun aimilla on? Ihan oikeesti. No mitä jos mä vaan sitten pelaan näin? Ihan silleen chillisti, että mä en mitään kikkoja tee. Ja siinä mä häviin. Se on 3-1. Katso, että toittakaa mulle onnea. Miten? Silleen, että laittakaa kommentteihin luck. Oh my god. Täällä on 4-1. 4-1. Meillä on 4-0. Missä? Niin minullakin on 4-1. Miten mä häviän tälle? Mä en tiedä. Ei jaksa tätä. Bro, et saa huijata. Mä menin Vipin kanssa samaan tiimiin. Miksi sä menit taas? Miksi menit taas? Onko? Jos se oli aluksi 4-0, niin ei toi Bacon voi tehdä sulle comebackia. Se on 4-3. Se ei nyt voita sulle. Jos voittaa, niin mä ihmettelen kyllä, että miten. Se teki comebackin just. Miten? Aijaa, mä voitan. Let's go omaa Vipin kanssa. Vipi ei. Jos se tappoi heti noin 2. Itse niin liivaa tuolla. Ei, jos mä voitan. No jos sä voitat, niin mitä siitä? Mä- Toi päätä. Me voitettiin jo. Melkein. Se on 2-0. Ja yksi näistä liivas, niin. Kuka tulee minun? Taas voit. Eikö me voitettiin? Missä tulee minun joukkueen? Tuu nytte, mä oon täällä. Vippi tulee minua vastaan. Haista. Miksi äijä sanoo? Tuu. No niin, mulle tuli vastus se. No lolla voitto tulee. Kiitos. Prototype. Ei mikään meidän toi on mistä. Mitä? Katujimi! Ne on ihan samanlaisia. Niin onkin. Ei. Koska ne on sun näköisiä. Oh. Kummatkin jäi putkeen. Let's go! Pelataan vaan näin puukoilla. Okei, puukkopeliä. Oh no. Aimi puukolla on aika Ei, nyt mä käytän kyllä asetta, että me ei hävitä. Sillä oli tosi hyvä juttu. Ei nyt mitään puukkopeliä. Joo, ei niin. Okei.
Malan pelaa. Pro. Lämmitys, lämmitys. Se tulee sun takaa kohta. Ei. Hello. Hello there. Laita pois sen. Jos se tuli minun takaa. Miten se kuoli? Helposti, koska se oli näkymätön. Mitä? Mä olin seinän takana ja mä yhtäkkiä vaan kuolin. Yksi jäi. Toi Jankala jäi. Niin. Missä on toi työ? You don't lose. Gangsterteam Erlinen. Nyt mä oon laatikon takana. Joku kiipee sun takaa. Mitä? Ja missä se on? Se ampui mua 2 kertaa putkeen joku sekunnin välein. Kiitos. Vihdoin. Suus. Wow. Minne toi meni? No way. Ja nyt se ei tule. Miten? Jermo, mä annan vihjeen. Jos sä menet nurkan taakse, älä pidä näyttöä näin, kato. Pidä se näin. Että sä pystyt suoraan ampua sitä. Tässä. Jime, auta. Mä kuolin itsestään. Kun mä en edes nähnyt sitä asetta, enkä puukkoa. Ja nyt koska se meni tuonne itsestään jonnekin. Ei se ollut mun vika. Tää video nyt loppuu. Ei. Joo, ei kukaan jaksa katsoa tätä. Tää on mennyt kohta puoli tuntia. Moi moi.